Bakteeriviljelyn näytteen otto kroonisesta haavasta, kyrettinäyte. Perustietoa. Haavan bakteeriviljelyn näyte otetaan, kun epäillään kliinistä haavainfektiota. Haavainfektion oireita ovat kipu, turvotus, kuumotus ja kosketusarkuus. Haavan eritys lisääntyy ja voi muuttua pahanhajuiseksi. Lisäksi haavapinnan vuotoherkkyys lisääntyy ja granulaatiokudos tummenee. Infektio hidastaa haavan paranemista ja laajentaa haavapintaa. Ennen toimenpidettä varmista, että valaistus on riittävä ja työasento on hyvä. Kerro potilaalle toimenpiteestä, mitä aiot tehdä ja miten näyte otetaan. Poista vanhat sidokset. Haavan puhdistukseen ja näytteenottoon liittyvää kipua voidaan lievittää puudutevoiteilla, liuoksella tai geelillä ja tai kipulääkkeillä. Puhdista haava huolellisesti teräväpuhdistuksella ennen bakteeriviljelyn ottoa. Välineet, roskapussi, suojaesiliina, tehdaspuhtaat käsineet, käsihuuhde, harsotaitoksia, riskijäteastia, keittosuolaliuos, ESVAP-putki, kertakäyttöinen rengaskyretti 7 mm, vuodesuoja, plus nimitarra ja muovipussi, suu nenäsuojain, jos tilanteessa on roiskevaara. Desinfioi kädet. Pue tehdaspuhtaat suojakäsineet. Puhdista haava keittosuolalla kostutetuilla taitoksilla. Avaa ESVAP-putken pakkaus ja korkki aseptisesti. Avaa kyrettipakkaus. Näyte otetaan puhdistetulta haavapohjalta steriilillä rengaskyretillä. Kaavi kudosnäyte haavan pohjalta rengaskyrettiin. Ota näytteenottotikku ja ota tikusta kiinni punaisen viivan yläpuolelta. Siirrä kyretin renkaassa oleva kudosnäyte ESVAP-pakkauksen näytteenottotikkuun. Laita näytteenottotikku ESVAP-näyteputkeen ja katkaise tikku vasta näytteenottoputkessa taittamalla tikku katkaisuviillon kohdalta. Laita kyretti särmäisjäte astiaan, riisu suojakäsineet aseptisesti ja desinfioi kädet. Kirjoita tarran asiakkaan nimi, henkilötunnus, näytteenottopäivämäärä, kellonaika sekä tutkimuspyyntö. Kiinnitä nimitarra kuljetusputkeen ja laita kuljetusputki muovipussiin. Toimenpiteen jälkeen hoida haava lopuksi ohjeistuksen mukaan. Bakteeriviljelynäyte ja haavahoito dokumentoidaan tarkasti. Lähetä putki mahdollisimman nopeasti laboratorioon. Tilattavan näytteen nimi on PU-BACT-V2-3492. Näyte säilyy jääkaapissa korkeintaan yön yli. Viljelynäytteen tulos kestää 1-4 vuorokautta. Jos haava-alueelle ilmaantuu kipua, kuumotusta tai lisääntyvää eritystä tai kuume nousee, ohjaa ottamaan yhteyttä esimerkiksi omalle terveysasemalle.